Kiinteistön välittäjiä ja kuntotarkastajia epäillään sopimattomasta yhteistyöstä. Vuorossa 10 uutiset. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Kiinteistövälittäjiä ja kuntotarkastajia epäillään sopimattomasta yhteistyöstä. Asiantuntijoiden mukaan osa välittäjistä suosittelee asiakkailleen kuntotarkastajaa, jonka tietää antavan kohteen myyntiä edustavan raportin. Asuntokauppoja koskevat riidat ovat usein hintavia. Välittäjät ja tarkastajat joutuvat vastuuseen vain harvoin. Omakotitalon kuntotarkastuksen tekijä löytyy yleensä kiinteistön välittäjän kautta. Kokeneen ammattilaisen mukaan tiivis suhde on johtanut väärinkäytöksiin. Välittäjä saa sinne sellaisen kuntotarkastajan ja saa etukäteen tietää, että saa sellaisen kuntotarkastusraportin, että se helpottaa sen kohteen myyntiä. Eklundin mukaan raportit ovat usein ympäripyöreitä, eikä niissä kerrota, mitä esimerkiksi riskirakenne käytännössä tarkoittaa. Nämä nykyiset kuntotarkastusraportit ei aukea maallikolle. Maallikko katsoo, että kun se on kuntotarkastus pidetty, niin hän tulkitsee sen niin, että talo on kunnossa. Eklund osallistuu asiantuntijana ympäristöministeriön koordinoimiin valtakunnallisiin kosteus- ja hometalkoisiin. Yhtenä tavoitteena on saada villi kuntotarkastusbisnes kuriin. Alan ongelmat on huomattu myös Asumisterveysliitossa. Meille tulee jatkuvasti vastaan tapauksia, jossa on kuntotarkastusraportin mukaan kohde on hyväkuntoinen. Ja sitten se on kuitenkin osoittautunut asumiskelvottomaksi ja jopa purkukuntoiseksi. Rämön ja Eklundin mukaan välittäjien ja tarkastajien tiiviit suhteet on iso ongelma. Välittäjien keskuudessa uskotaan, että väärinkäytökset ovat yksittäistapauksia. Onnekseni en ainakaan omasta ketjusta sellaista ole kuullut. Ton tyyppisellä toiminnalla olisi niin äärimmäisen lyhyet jäljet. Ja siinä mielessä se tarkoittaisi kyllä sitä, että tämän tyyppiseltä välittäjältä loppuu sen ammatin harjoittaminen varsin pian, jos tämmöiseen syyllistyy. Kun talokauppaa riidellään oikeudessa, kustannukset ovat huimia. Maksajia on yleensä 2. Myyjä välitystoimeksiantoa antaessaan kiinteistövälittäjälle ei tule siinä tilanteessa edes ajatelleeksi, että tunkiolle jää vain 2 kukkoa, ostaja ja myyjä. Ja siinä on hyvin harvoin edes niin kuin haastetaan näitä muita osapuolia käräjille. Tästä aiheesta keskustellaan aamulla Huomenta Suomessa kello 7.50. Hyvää huomenta. Kiinteistövälittäjiä ja kuntotarkastajia syytetään sopimattomasta yhteistyöstä. Asiantuntijat syyttävät välittäjiä siitä, että he valitsevat kiinteistöjen kuntotarkastajat sen perusteella, kuinka usein kuntotarkastaja suosittelee ja edistää talon myyntiä. Asunnoista myöhemmin löytyvistä vaurioista kiistellään usein oikeudessa ja nämä riidat ovat erittäin monesti hyvin kalliita. Omakotitalon kuntotarkastuksen tekijä löytyy yleensä kiinteistön välittäjän kautta. Kokeneen ammattilaisen mukaan tiivis suhde on johtanut väärinkäytöksiin. Välittäjä saa sinne sellaisen kuntotarkastajan ja saa etukäteen tietää, että saa sellaisen kuntotarkastusraportin, että se helpottaa sen kohteen myyntiä. Eklundin mukaan raportit ovat usein ympäripyöreitä, eikä niissä kerrota, mitä esimerkiksi riskirakenne käytännössä tarkoittaa. Nämä nykyiset kuntotarkastusraportit ei aukea maalikolle. Maalikko katsoo, että kun se on kuntotarkastus pidetty, niin hän tulkitsee sen niin, että talo on kunnossa. Eklund osallistuu asiantuntijana ympäristöministeriön koordinoimiin valtakunnallisiin kosteus- ja hometalkoisiin. Yhtenä tavoitteena on saada villi kuntotarkastusbisnes kuriin. Alan ongelmat on huomattu myös Asumisterveysliitossa. Meille tulee jatkuvasti vastaan tapauksia, jossa on kuntotarkastusraportin mukaan kohde on hyväkuntoinen. Ja sitten se on kuitenkin osoittautunut asumiskelvottomaksi ja jopa purkukuntoiseksi. Rämön ja Eklundin mukaan välittäjien ja tarkastajien tiiviit suhteet on iso ongelma. Välittäjien keskuudessa uskotaan, että väärinkäytökset ovat yksittäistapauksia. Onnekseni en ainakaan omasta ketjusta sellaista ole kuullut. Ton tyyppisellä toiminnalla olisi niin äärimmäisen lyhyet jäljet. Ja siinä mielessä se tarkoittaisi kyllä sitä, että tämän tyyppiseltä välittäjältä loppuu sen ammatin harjoittaminen varsin pian, jos tämmöiseen syyllistyy. Tästä aiheesta jatkamme täällä studion päässä nyt. Hyvää huomenta yrittäjä ja rakennusmestari Tapio Kemov. Huomenta. Olet myös Keskuskauppakamarin hyväksymä HTT-tavaran tarkastaja. Tämä siis tarkoittaa sitä, että olet juuri äskeisen jutun kaltaisissa riitatapauksissa teknisenä asiantuntijana ja selvittelet asiaa. Kuinka paljon töitä riittää siis? Aivan jatkuvasti.
Ja ne liittyvät usein näihin huonosti tehtyihin kuntotarkastuksiin ja asuntokauppaan. Minkälaisia tapauksia siellä on tullut vastaan? Tapaukset on sellaisia, että kuntotarkastusraportissa ei ole kerrottu niitä vikoja, mitä sieltä sitten löytyy myöhemmin. Sitä ei ole tehty kunnolla, sitä kuntotarkastusta. Kuntotarkastuksessa on olemassa niin tällainen yhteinen suoritusohje, toimintamalli, jota pitäisi noudattaa, mutta sitä ei noudateta ja kuntotarkastusraportit kirjoitetaan epäselvästi. Mikä tässä tapauksessa on sitten selitys? Miten kuntotarkastajat voivat hyväksyä kiinteistön, jossa jotain voi olla todella pahasti vialla? Ammattitaidottomuus, liiallinen kiire, myöskin nämä kiinteistövälittäjien vaatimukset. Kiinteistövälittäjät eivät pidä sellaisista lausunnoista, joissa kerrotaan karusti se totuus, vaan totuutta pitää kaunistella tai jättää sen vähän sinne rivien väliin näkymättömiin. Minkälaista ammattitaitoa kuntotarkastajilta vaaditaan? Ei minkäänlaista, periaatteessa kuka tahansa voi ryhtyä kuntotarkastajaksi. Voisinko siis minäkin pistää huomenna ilmoituksen sanomalehteen ja väittää olevani kiinteistön kuntotarkastaja? Ilman muuta. Kuinka tämä on mahdollista? Mikään laki ei vaadi minkäänlaista koulutusta siihen. Ja nykyisin on olemassa sellainen kuntotarkastajan koulutusjärjestelmä, tämä asuntokaupan kuntotarkastus, tarkastajan pätevöityminen, mutta kenenkään kuntotarkastajan ei tarvitse sitä kurssia eikä sitä pätevyyttä hakea. Ja vaikka olisi hakenut sen pätevyydenkin, niin ei tarvitse noudattaa sitä suoritusohjetta. Mitäs asialle voisi tehdä? Äskeisessä uutisjutussakin sanottiin, että toisinaan taas kuntotarkastajalta tulee raportti, jota kiinteistön ostaja ei ymmärrä. Se on ongelma. Ehkä kuntotarkastajat eivät osaa sitä kertoa riittävästi, mutta todellisuudessa niin paineet tulee sitä kautta, että jos olet jollekin kiinteistövälittäjälle joskus tehnyt sellaisen tarkastuksen, missä olet kertonut asiat niin, että ostaja on säikähtänyt ja kaupat on peruuntunut, niin silloin se sama kiinteistövälittäjä ei enää yleensä sulta mitään tilaa. Kyse on ihan yksinkertaisesti töiden saatavuudesta ja tämän jälkeen sitten HTT-tavarantarkastajilla piisaa töitä. Nimenomaan. Kerros, minkälaisia ovat olleet pahimmat tapaukset, joita vastaasi jo viime aikoina tullut? Aivan käsittämättömiä tällaisia. Kuntotarkastusraportissa ei ole nähty yhtään mitään asioita, mitkä olisi ollut näkyvissä. Jos olisi edes yritetty tehdä sitä kuntotarkastusta niin tämän suoritusohjeen mukaisesti, mutta siellä on sitten jopa mennyt talo kokonaan purkuun tai ollut jopa satojen tuhansia korjauskustannuksia ja kuntotarkastusraportissa lukee, että niin ei havaittu mitään vakavia vikoja. Ja sen jälkeen taistellaan sitten oikeudessa. Eikö tällaisesta periaatteessa pitäisi jäädä hyvin äkkiä kiinni? Niin, periaatteessa, mutta kun kuntotarkastajat eivät edes välttämättä lupaa, että he noudattaisivat mitään toimintamallia. Siellä lukee vain, että etusivulla että kuntotarkastus ja mitä sopimusta ei välttämättä ole, että mikä se sisältö on, niin mistä sitä voidaan syyttää, kun ei ole luvannutkaan mitään. Eli tällaisia petollisia kuntotarkastajia on vaikea saada vastuuseen siis? Vaikea saada vastuuseen, että yleensä korkeintaan voi saada sen kuntotarkastajalle maksetun palkkion takaisin. Muuten se vaatisi sitten, että että kuntotarkastaja voitaisiin osoittaa aiheuttaneen vahinkoa, mutta kun se vahinko on yleensä se, että siinä itse rakennuksessa on vika, niin kun se lain mukaan, asuntokauppalain ja tämän maakaaren mukaan, niin se kuuluu ostajalle tai myyjälle. Niin ei kuntotarkastajalle itse sitä vauriota siihen rakennukseen tehnyt, niin hän ei myöskään vastaa siitä sen vaurion korjauskustannuksista. Ja tämän jälkeen miten se helppo on saada sitten välittäjä vastuuseen? Ei ole tiedossani ainakaan sellaista tapausta, missä välittäjä olisi ollut vastuussa. Eli loppujen lopuksi tämä hyvin usein kaatuu sitten kiinteistön ostajan niskaan. Yleensä aina.
Minkälaisia neuvoja antaisit siis kiinteistön ostajalle, kuinka voi olla turvallisin mielin? Tutkituttaa se talonsa niin perusteellisesti, että varmasti niin kaikki on selvillä. Eikä missään tapauksessa kiirehtiä sitä kaupantekoa. Yleensähän kiinteistönvälittäjät painostaa kuntotarkastajaa siinä, sekä kuntotarkastajaa että kaupan osapuolia sillä tavalla, että kauppa tehtäisiin mahdollisimman nopeasti, niin esimerkiksi huomenna, kun kuntotarkastus on tehty, välttämättä raporttiakaan ei ole vielä valmistunut, jolloin heillä ei ole niin kuin luettavissa sitä raporttia, jossa voi olla, että sitten kuntotarkastaja esimerkiksi sanoo, että pitäisi tehdä lisätutkimuksia. Ja sitten jos sillä on niitä lisätutkimussuosituksia, niin silloin ne kaikki tutkimukset pitäisi teettää ja katsoa, että mitä siellä todellisuudessa löytyy. Onko jotain tehtävissä sitten kuntotarkastajille, jotka eivät ole ammattitaitoisia tai jotka eivät anna oikeita raportteja? Tällä hetkellä ei ole oikein mitään sellaista järjestelmää, mutta nythän on olemassa tämä ympäristöministeriön vetämä Juhani Pirisen hometalkoot ryhmä tai projekti, niin sen yhteydessä on puhuttu siitä, että siellä otettaisiin myöskin tai parannettaisiin tätä kuntotarkastusjärjestelmää, ja mun mielestä niin se on niin, että siihen pitäisi ottaa tiukka ote, että kuntotarkastukset tehdään luvanvaraisiksi. Luodaan tämmöinen organisaatio, joka antaa kuntotarkastajille luvan tehdä sitä toimintaa ja valvoo sitä, että että se myös tehdään sen mukaisesti. Ja jos tällaisia poikkeamia havaitaan, että kuntotarkastaja ei tee sitä sillä tavalla, kun se suoritusohje vaatii, niin sitten luvat pois. Tällaisia terveisiä eteenpäin. Kiitos tästä haastattelusta. Kello 8 uutisten jälkeen maahanmuuttoasiaa.